Hyvää huomenta rakkaat katsojat ja mukavaa tiistai-aamua. Katsotaanpas, että tuo vielä toimii. Ja siinä on taas pienilainen viive. No niin. Joo. Koitetaan toi. No niin, nythän tämä kuuluu. Mukavaa tiistai-aamua kaikille ja kiitos Mialle jäsenyyden uusimisesta. 12 kuukautta jo. Ja Aapelikin on se herännyt siellä reippailla mielellä. Siihen on toki syytäkin, kun nythän Trumpista on tullut presidentti ja Oikeastaan mietin tänään, että jos me saataisiin Rauman miehen kommentti tähän, niin se mua kiinnostaisi, mitä hänellä on aina sellaisia tietynlaisia näkökulmia, niin olisi kiva kuulla, mitä hänellä olisi siihen sanomista, mutta katsotaan, jos hän osuu paikallinen aamu. Joo, vähän taas huonosti nukkunut. Se on aina kun tekee niin, että laittaa tuon kellon soimaan, että herää lähetykseen, niin sitten ei saa unta. Eli se on vähän ajastettu lähetyksen kanssa niin ja näin, mutta no, tällä nyt mennään. Kato, tulipas yläpeukkuja näin aamusta, kiitos vaan. Morjesta vaan, Kuuko. Katsotaan muuten Kuuko heti kärkeen, että sähän oot siellä jo, hetkinen, en mä tästä pysty katsoa sitä näköjään. Pitäisi puhelimella katsoa. 10 joukossa muistaakseni. Eilen oli toki pelit, mutta mä en katsonut eilen noita pelejä. Katsotaan, jos mä tästä pääsisin. Voi että eipä tää päästä nyt. Ei mä pääse tälle tuohon. En mä jaksa miettiä nyt, mitkä sinne oli tunnukset. Katsotaan nyt sentään, että miten toi meni eilen toi peli. Katsotaan nyt. Chelsea voitti Wolverhamptonin 3-1. Apparappi Yäyä teki mekamaali ja Kukurella toisen ja Madueke kolmannen. Joo. Nyt ei näköjään toi Chelsean ykkösmies. Ai siellä 8 oli. Olis mä 5. vielä. Selvisinkö 5. siellä? Hyvinhän se loppupeleissä mennyt meillä molemmilla. Molemmilla on ollut heikot hetket, mutta loppuun kohti nyt kiristetään vähän. Ja, joo. Oho. Vähän semmoista on taas semmoista nuhan alkua jotain, en tiedä mistä taas johtuu. Katjan perässä, joo heti siinä Katjan selän takana. Katja väijyy taakse ja se näkee, että runnari siellä on, mutta se on kyllä kova vastus toi Katja, ei se vielä auta, että pääsee selän taakse, pitäisi mennä ohi. Ja vähän roskasta lunta naamalle, että se verran kauempana, että pystyisi, että Katjan voittaminen ei ole kyllä helppoa. Mutta toki se on tavoite. Kautta on vielä jäljellä. Munkin pitäisi tuossa keskiviikkona saada toinen kone taas käyttöön. Niin alkaisi nämä lähetyksetkin olla vähän miellyttävämpi. Kyllä tämä läppärillä tekeminen, niin kyllä tämä on surkeaa. Kato, Raksi on mennessä opiskelun pariin. Mitäs sä meet opiskelemaan? Onko sulla työtoimintaa vai onko toi joku muu? No eihän se tietysti pakko täällä kertoakaan, mutta nyt kun sanoit, niin kyseessä. Kuuko sä oot silloin varmasti vielä riplakaptaan ja kaikki käyttämättä? Niin Katjalla, niin ja sekin vielä. Voi saamari sentti. Kusessa ollaan Kuuko.
Liisa sanoi, että oot se taas kipeä. No en mä nyt oikeastaan ole kipeä ollutkaan. Että välitään nokka vähän falskaa. Ja se johtuu siitä, Liisa, että kesä on tulossa. Eli tämä alkaa aina tämä kesän nokan vuotaminen vähän ajoissa, kun Keski-Euroopasta tuulet puhaltaa. Nyt aika voimakkaat nuo tuulet. Niin Emil sanoi, että kyllä läppärit voisi kaikki heittää uuniin ja vanha kunnon pöytäkonekin. Kyllä se näin on. Mulla on tuo pöytäkin, keskiviikkona varmaan pääsen sitä käyttämään, niin on se toista. Kyllä nämä semmoista tihruttamasta ja töhrettämistä on. Liisa sanoi, että just oli hinkuyskä. No eikö se ollut joskus syksyllä? Just oli hinkuyskä. Ihan hyvä tässä kuuluu, ei tässä mitään. Vähän niin kuin nokka. Pitäisikö mun niistää nokkaa, kun jaksais nousta, kun tuossa on tuo piuha jaloissa, niin mä kompastun siihen. Ai Mia ajatteli aloittaa raittiurin. Riitti toi alkoholi ainakin hetkeksi. Kyllä se Mia sun kannattaisi nyt pitää tosiaan tauko tuossa alkoholin kanssa. Että se on hankalaa päästä alkuun siinä raittiurille. Sun täytyisi vaan keksiä tilalle jotain muuta viikonloppuun. Emeli oli 10 päivää ilman alkoa. No katsopa Emeli, mikäs sulla on? Se on ihan hyvä kyllä, joo. Mä en ole itse nyt pahemmin ottanut alkoholia. Vähän muutaman kaljan olen ottanut ja se on tuntunut ihan riittävältä. Että ei ole tullut känniä raapastu. Se känni on vähän huono juttu kyllä. Se ei ole kyllä. No joskus se on kivaa, mutta ei se mikään elämän tarkoitus kyllä ole. Elämässä pitää olla harrastuksia. Vielä kun Emeli pääsi tuon kuntosalikynnyksen yli. Ja tämä ei ole vinoilua, mä kannustan Emeliäkin. Mä uskon, että Emeli joku kerta käy 2 kertaa vuodessakin siellä. Että kyllä mä uskon näin. Eli mä en vinoile Emelille, mä kannustan Emeliä, koska Emelillä voisi olla siellä ettei niin paljon tarvitsisi roikkua näissä nettimaailman tai mikä tubetuksen parissa. Mä en tiedä, kuinka paljon Emeli roikkuu TikTokissa ja mitä näitä nyt on Kikissä ja tuolla. Miela, että se tekee vaan kun yhden tiedätkö, kun ottaa yhden, niin lähtee vaan lapasesta. Joo, se on kyllä huono juttu. Se on monella sama. On mulla itselläkin lähtenyt joskus, että se aina vanha sanotaan, että mennään yhdelle ja sitten menee monta päivää. Mutta 2 päivää peräkkäin juominen, Mia, myöskin se on yksi paha. Jos sulla on semmoinen vielä, että sä otat yhtenä päivänä ja sitten sä otat rapulahuikkaa ja sitten menee toinen päivä, niin se on paha. Siinä pää kyllä lahoo aivan täysin. Onneksi mulla on aina ollut se, että kun mä oon ottanut alkoholin, niin joskus on juonut 2 päivänä, mutta siitä on aikaa. Yleensä mulle tulee vähän semmoinen epämiellyttävä olo alkoholista, niin ei pysty kyllä ottaa sitten seuraavana päivänä. Emil sanoi, että Arskalla sama ongelma, Arska 68 sama ole, siksi on pitänyt monta vuotta alkoholittomana. Ja Mia sanoi, niinpä Runne, just oli 2 päivän putki. No niin, se just käy sullakin psyykkeen päälle, se toinen päivä on liikaa. Eli sullakin on, oliko se nyt perjantaisin saunapäivä ja sitten ottaa saunakalja ja sitten menee koko viikonloppu, niin se ei ole kyllä hyvä systeemi. Tai mikä se oli, saunalonkero. Mutta en mä nyt silleen jeesustele, on mulla itselläkin ollut nuo ongelmat. Itse on vaan pitänyt sen miettiä, että ei voi ottaa alkoholia sillä tavalla, että monta päivää. Yleisesti ottaen muutenkin, kun mä otan alkoholia, mä itse tiedostan, että sitä nyt ei voi kovin paljon. Välillä on kyllä vähän rommin kanssa lipsahtanut, mutta minäkään en ole täydellinen. Mia, sä oot suuntaan aina ylöspäin. Totta kai, Mia, kyllähän sulla vielä mahdollisuus on herätä niin sanotusti. Sä toki tiedät itsekin, että alkoholi on hyväksi. Ja sitten kun sä joku päivä teet sen, että pistät korkinkin ja nyt mä en ota, niin muutama kuukausi sen jälkeen sä mietit, että miksi mä oon aina ottanutkaan niin paljon. Että näin se menee.
Mutta joo, toi on totta, niin kuin Eemelikin tuossa mainitsi, että mä tiedän itsekin sellaisia henkilöitä, kun se korkin kun avaa, niin sen jälkeen se lopettaminen on vaikeaa. Ja mä en oikein tiedä, mikä siinä on. Me ihmiset ollaan vähän erilaisia. Mä luulen, että se johtuu siitä, että jotkut ihmiset, kun ottaa alkoholia ja niitä tulee rapula, niin ne ottaa niin sanotusti rapulaa parantavan huikan. Eli se lieventää, loiventavaksi sitä kutsutaan. Se loiventaa sitä rapulaa, mutta mä en ole kokenut sitä, kun aikoinaan mulla tuli paha olo. Mä yritin ottaa aamusta loiventanaan, sitten sai olla pääpytyssä, että ei onnistunut mulla kyllä. Me ollaan erilaisia me ihmiset, että samat murheet on, mutta ollaan vähän erilaisia. Mies, että joo, just niin, sitten kun mulla on ollut noita ihmissuhdeongelmia, niin sekin on aiheuttanut. Nyt sä, Mia, olet hieman väärässä. Eli totuushan johtuu varmaan siitä, että sun ihmissuhdeongelmat johtuu nimenomaan alkoholista. Eli mä sanotaanko näin, että jos olisit selvinpäin, niin sä et ajautuisi määrätynlaisiin tilanteisiin edes, eli ilman alkoholia. Että ei se alkoholi, ei ne ihmissuhteet ole alkoholin ottamisen syy, vaan se, että sä otat alkoholin, niin se aiheuttaa ongelmia ihmissuhteessa. Näin se kyllä on useasti. Ei selvinpäin käyttänyt niin pöljästi kuin humalassa, se on ihan selkeä. Ja selvinpäin kun on, niin ei hakenut semmoisen seuraankaan, että tulee probleemaa. Kuinka moni viittii lähteä esimerkiksi baariin istumaan viikonloppuna selvinpäin, niin aika harva, sanoisinko näin. Eemeli ehkä poikkeus voi olla, mutta huomenta vaan Seppo. Mitä Seppo olet mieltä nyt Trumpi, kun rupeaa pistää Amerikkaa kuntoon? Mä muuten, vaikka en politiikasta silleen mitään ymmärrä enkä sitä paljon seuraan, eilen tuli katsottua tämä Trumpin virkaan astujaiset ja se oli mielenkiintoista settiä. Se oli kyllä parasta tosi-TVtä, mitä on nähnyt pitkään aikaa. Ei ollut semmoista, missä ihmiset alasti sekoilee tai kiipeä vuorelle, vaan oli tätä poliittista tosi-TVtä. Oli kyllä mielenkiintoista. Seppo sanoi hyviä juttuja, mutta aika paljon sekoiluakin. Mutta eihän olisi päässyt Trumpin valtaankaan, jos ei se olisi sanonut määrättyjä asioita. Että ihmisiä kiinnostaa, kun sanotaan, että amerikkalaiset ensin. Ja, sen verran mä katsoin tosiaan, jos nämä nyt pitää paikkaansa, mitä hän sanoi, niin amerikkalaisten työllistämistä parannetaan ja amerikkalaisten tuotteiden arvoa lisätään ja amerikkalaisille. Eli Suomen pitäisi ehkä siirtyä samaan, mutta Suomi oli pieni maa, onko se mahdollista? Mia, Trump on pelottava. Mä en usko sitä, Mia, että mä uskon, että Trump on amerikkalaisille jonkunnäköinen kyllä niin kuin toive paremmasta. Eli mä en tiedä, onko siinä mitään pelottavaa. Suomalaisiin se nyt ei varmaan paljon vaikuta. Ainut, mikä mä huvitti, kun toi telkkarissa, nyt mä otan muuten nenäliina, Liisa. Nyt Liina päiväkirjaan ruksi runnarin niisti nokkaansa, niin katsotaan. Sitten kun mä seuraavan kerran nenä vuotaan, niin Liisa sanoi just, että sä olet kipeä. Voihan se olla joku ruoka-ainekin, mitä mä oon syönyt, että nämä on aina välillä nokka vuotaa, välillä ei. Talvella monesti kyllä joo, ja alkutalvesta. Mutta mehän mennään kohti kesää niin, että huiske vaan kuuluu. Joo, siis en mä koe kyllä Trumpia pelottava. Hän on amerikkalaisille varmaan paras vaihtoehto tässä hetkessä, mä luulen näin. Niin huvitti kun telkkarissa uutisissa ne puhuu, niin mua huvitti, kun toimittaja sanoi, että Stubbi lähetti Bidenille onnittelut hyvästä yhteistyöstä ja sitten uutisoitiin, että Stubbi onnitteli Trumpia presidenttiydestä ja niin edespäin. Niin mitä helvettiä me tehdään tuommoisilla tiedoilla? Eikö ne ole itsestään selviä, että vain valtion päämiehet niin onnittelee toisiinsa?
Miksi te täytyy meille erikseen kertoa? Mun mielestä Stubbihan tässä niin kuin periaatteessa pelaa kaksilla korteilla, kun hän on aikaisemmin sanonut Trumpista jotain negatiivista ja vähän pidemmin puolella. Nyt hän onnittelee molempiin, niin se on niin kuin kaksilla korteilla pelaamista. Mitä Seppo on mieltä siitä? Onko näin? Mutta toisaalta diplomatiahan on tärkeä, mutta se, että miksi se uutisoidaan meille kansalaisen, sitä mä en kyllä ymmärrä. Onko siinä annetaan se kuva, että Stubbi oikeasti tekee jotain mukamassa? En tiedä. Oi. Seppo sanoi, että totta kai molempien kanssa pitää pienen maan tulla toimeen. Niin, siis totta kai, sehän on selkeä juttu. Mä en sitä tarkoittanut, vaan se, että media uutisoi nämä asiat, sitä mä vähän mietin, että onko se tarpeellista tietoa. Emeli sanoi, Trumpi on kuin Seppo hovimestari aina vänkäämässä. Mies on joka päivä joka paikassa puhutaan Trumpista. No on selkeä juttu, jos sä mietit, että Trumpihan on periaatteessa tämä maapallon johtaja tällä hetkellä. Eli näin se vaan on. Vaikka sen miten ajattelisi, niin kyllä se näin vaan on. Mutta en mä tiedä, onko se pahimmasta päästä. Se ei välttämättä ole. Vaikutukset Suomeen, mutta eikö se olisi hienoa, Seppo, jos nyt miettii näitä vaikutuksia, jos Suomessakin ruvettaisiin puhua siitä, että suomalainen työarvo, että jos suomalaiset rupeaisi taas tekemään itse kenkiä, kengännauhoja ja kaiken näköistä muuta, mitkä kaikki tulee Kiinasta. No seuraavaksi Seppo sanoi, että sinähän tilaat Kiinasta. No niin tilaa, kun Suomesta ei näitä saa. Ja Suomessa toki hintapolitiikka on ihan perseestä, mutta jos Suomessa tehtäisiin jotain toimenpiteitä siihen, että suomalainen työ kannattaisi enemmän, niin varmaan se olisi järkevä juttu. Työpaikat lisääntyisi ja muut. Et jos mietittäisiin, että ruvettaisiin tekemään Suomessa tuotteet suomalaisille, hintahan ei tarvitse silloin olla maailmanpoliittisesti niin kalliskaan. Eli meillähän on siis kaikkien näköinen tuotanto tehty aikoinaan Suomessa, mutta nykyisin aika vähän. Ruokatarvikkeet tulee kaikki Latvia, Liettua, Puola linjalta. No miksei Ukrainastakin ja niin edespäin. Elektroniikka tulee Kiinasta. Se on varmaan tullut kyllä aina. Tai Japanistahan se aikoinaan tuli kameratekniikka. Niin Suomessa ei välttämättä ole sitä osaamista siinä. Mutta onhan Suomessa tehty niin kuin jääkaappeja ja kaiken näköisiä. Nykyisin nekin tehdään ulkomailla. Turkista tulee pesukoneet, miettikää sitä. Niin olisiko siinä sitten valtiolla, tai siis päättäjillä jollain toimilla saataisiin suomalaisen työarvo nousemaan. Sitähän toi Trumpikin tuossa ajaa. Ja olisiko sitten Temu-tavaroille erikoismaksu? Mitäs mieltä siitä olet, Seppo hovimestari? Mun mielestä, vaikka mä itse tilaan Temusta halvalla hinnalla, niin mä en pahaksi katsoisi, jos jollekin tuotteelle yleisesti laittaisiin joku ylimääräinen vero, koska monet tavarat, mitä mä oon tilannut Temusta, mä oon tilannut sen takia, kun Suomesta ei saa. Ja Suomessa on se, että jos sä haet jotain kenkiä, niin määrätynlaisiin, niin Prismasta löytyy ne mustat ja harmaat värit. Sieltä puuttuu värikkyys näistä tavaroissa. Ja Temusta löytyy värikkäitä tuotteita, mistä mä itse tykkään. Että monipuolisuus ja värikkyys on toi Temun vahvuus sekä myös toimitus ja hinnat ja muut. Että, jos Temun tuotteisiin laitettaisiin pieni vero, niin mä hyväksyn kyllä sen. Jos mä tarvin jotain tuotetta, niin se muutama prosentti siinä lisää ei kyllä haittaa mitään. Näin se on. Sitten jäi se turha ostaminen, Seppo, pois, kun nyt kun mä ostan Temusta tavaraa vaikka 18 €, minimitoimitusmäärä on 20 €, niin sitten mä ostan jotain turhaa paskaa sillä 2 €.
niin se jäisi se tilanne pois, koska hinta hieman nousisi ja sitten tulisi tarkemmin katsottu ostokset, että se voisi olla ihan hyväkin, mutta siinä on semmoinen ongelma tässä, jos temutuotteita verotetaan enemmän, niin sitten se raha käytetään johonkin helvetin muuhun kuin se, että sillä kannustettaisiin tätä yhteiskuntaa paremmin voimaan. Eli kyllä nuo päättäjät osaa ne rahat törsätä kuitenkin, eli joo. Ei se auta mitään, jos saadaan lisää rahaa. Sitten se työnnetään johonkin tyhjänpäiväiseen. Mutta Jenkeissä on se selvä linja Trumpilla, tai ainakin hän puhui näin, että amerikkalaiset rupeaa ajattelemaan enemmän itseensä, eli omaa maatansa. Ja Suomessa pitäisi olla kyllä sama, että Suomi tarvitsisi semmoista päättäjää, joka ajattelisi kansan etuja. Ei meillä ole semmoisia päättäjiä, valitettavasti. Eli Purralle oli tärkeintä se, että rajat menee kiinni, ja nehän on osittain mennytkin. Mutta sitten muita asioita tehdään, mitkä on Suomen kansalle haitallisia, niin se on niin kuin plus miinus nolla. Orpo tietysti ajaa rikkaiden suomalaisten asiaa, ja siinä hän ei ole pettänyt kyllä. Vai mitä Timeless on mieltä? Että kyllä Orpo on pitänyt kannattajiensa puolta. Joo. Mutta saa nähdä nyt. Seppo sanoi, että Purrahan nimenomaan yrittää tehdä asioita, jotka on kansalle hyväksi. Niin hän puhunut ne aikaisemmin, että miten se on käytännössä. Kerropa Seppo yksikin asia. Että ainoa on se ollut niin se, että se maahanmuutto, sitä on rajoitettu, mutta mitä muuta Seppo? Kaikki muuthan sen toimet on, verotukset ja kaikki, niin menee kansan tappioksi. Lopetetaan sairaaloita ja kaiken näköistä. Jalle sanoi Orpo piru. Niin. Mä muuten eilen kuuntelin jonkun verran telkkaria, mä en tiedä menikö ihan oikein tämä, mutta teitä se koskee, se ei mua koske enää, mä oon sen ikäinen, jonne ei se mua koske mitenkään, mutta tulevia eläkkeitä aletaan sijoittaa enemmän ja se on iso riski kyllä, että eläkeyhtiölle annetaan oikeus riskisijoittaa. For miksi? Tällä hetkellä niin kuin esimerkiksi eläkerahastot pärjää ihan hyvin ja on pärjännyt vuosia, niin miksi tehdään tämmöinen päätös, että riski sijoitetaan? Sehän tarkoittaa silloin, että eläkeyhtiön johdossa ja siellä on henkilöitä, jotka saa osinkoja ja muita näistä. Että sehän on ainut syy silloin. Orpo-politiikkaa ja Orpo-piru, niin kuin Jalle sanoi, joo. Sehän on Orpo-politiikkaa, eli tehdään tai nämä, mitkä työeläkkeen hallinnoi, niin niiden etuja ajetaan lisää ja annetaan mahdollisuus riskisijoittamiseen, mutta se voi kopsahtaa sitten teidän jalkaan aikoinaan. Eemelin mielestä Seppo on ytimessä ja pitäisi Seposta ministeri tehdä. Mikä ministeri, Eemeli? Sepon mielestä Purra on kova emäntä, kun uskaltaa tehdä. Olisi helppoa tekemään nauttia näistä suosiosta. Ei se Seppo kyllä noin mene. Eli kyllähän siis pitäisi vähän niin kuin ajatella kansaa ja näidenkin toimet on semmoisia, mitkä tulee sitten teille kostautua. Ei ne muuhun silleen vaikuta, että oikeastaan mulle aivan sama, mutta kuitenkin kyllä näillä on merkitystä. Kaikkea pitää nyt muuttaa niin helvetisti. Ja kyllähän toi Purra on joutunut nyt nöyristelemään Orpon edessä aika paljon. Seppo, myönnätkö tämän, että sä sanot, että Purra on kova emäntä, mutta kyllähän se on joutunut Orpon edessä nyt nöyristelemään, niiailemaan nätisti. Niin kuin tämä Vilkkumaa lauloi, että ne haluaa Ingalsin Lauran nätisti tottelemaan. Niin jotenkin tuntuu, että Orpo halusi Ingalsin Lauran nätisti tottelemaan. Siltä musta tuntuu. Eemeli halusi hoimestarin hallitukseen myydäksi. Seppo sanoi, että missä on se nöyristely Orpolle. Seuraat Seppo asioita, niin se helpottaa tietoa.
Ei ole Seppo yleinen käsitys. Sulla voi olla, mutta ei se yleisesti, jotka vähän seuraa asioita, niin kyllähän toi Purras ja Niia Orpolle nätisti koko ajan. Jalle sanoi, että kyllä purretaan siitä täysin Orpon pillin mukaan. Kyllä se näin on. Kyllä se näin on. Seppo seuraa päivittäin. No Seppo, ota laputsi tänään silmiltä ja seuraa sitten ilman lappuja ja kuulosuojaa. Kyllä se on selkeä juttu, että toi perussuomalaiset on niin paljon kokoomukselle antanut peris noissa asioissa, että se määrä, mitä on tehty, niin kyllä niin nätisti on niijattu vaan. Mä oon sitä mieltä, että monessa asiassa, jos olisi niin kova emäntä, niin olisi pistänyt luita kurkkuun. No toki sehän on, selkeää, että jos halutaan, että hallitus pysyy kasassa, niin jotain joustoja tarvitsee tehdä, mutta kuinka paljon? Seppo, kerro yksikin asia, jos kerran haluat asiasta keskustella. Sanotaanko Seppo näin, että en mä voi sulle pistää voita leivän päälle, sun täytyy itse se laittaa, eli näin se on. En mä niin kuin jaksa sitä lähteä, kun sä oot kuitenkin eri mieltä, niin mun on turha hakea sulle esimerkkejä. Se on täysin turhaa. Se on hukkaan heitetty aikaa, eli seuraa Seppo ja kuuntele mitä ne puhuu ja tapahtuu, se auttaa. Eemeli sanoi, että hovimestaris Purran sihteeri, niin loppuu se Orpolle kumartelu. Niin. Joo, kyllä se on niin selkeä juttu, että ei siinä mitään epäselvää. Mutta sanotaanko näin, että perussuomalaiset ei enää tule olemaan hallitukset, se on selkeä juttu. Seppo sanoi, niin ehkä meillä on eri käsitys niijaamisesta ja hallitusyhteistyöstä. No se voi Seppo olla näin, että se voi olla siinä se pointti, niin turha sitä on jauhaa, kun se on vaan näin. Jos me lähdetään eri lähtökohdista asiaa pohtimaan, niin silloin se on näin. Turha siinä on, ei se muutu miksikään, vaikka me tässä molemmat jankataan koko päivän, niin ei se asia muutu siitä. Mutta sanotaanko näin, että jos kuuntelee noita Trumpin puheita ennen valintaa ja nyt ja niin edespäin, niin Trumpi on ainakin pitänyt aika hyvin linjansa. Että siinä on selkeästi, että Trumpi ei tunnu kumartavan mihinkään suuntaan. Toki voihan se, että näiden miljardöörien Elon Muskit ja mitä siellä on, että heidän suuntaansa niijaa, mutta me emme tiedä sitä, koska sitä ei kovin hyvin ole tuotu esille vielä ainakaan. Voi olla, että se tulee sitten esille, mutta oliko se niin, että Trump sanoi, että USA-lippukin tulee Marsiin, oliko näin? Se on kyllä selkeästi Elon Muskin ajama asia. Olettaisin näin ainakin. Mutta Trump on kyllä semmoinen, että se sanoo eikä se kumartele. Eli se on yksi, mikä varmaan sitten USA:ssa tekee sen, että talous lähtee nousuun. Ja oliko nyt joku semmoinen Trumpi-bitcoin-tyylinen joku virtuaalivaluutta, mikä on lähtenyt lentoon? Ostiko Seppo Trumpi-kolikoita? Mikähän se Trumpi-valuutta oli? Harmi, kun täällä olisi yksi asiantuntijakin siihen, mutta mikähän se oli nimeltä? Oliko se Trump-cointi? Trump-coin räjähti miljoonien arvoon. Ui saatana. Pieni bräntti Trump-coin silloin kertoo, että valuuttalle tarkoitettu pidettäväksi sijoitusmahdollisuudesta ja sijoitussopimuksesta minkälaisena arvopaperina. Ennen virkaan astumista hän ehti perheen ja yhteistyökumppanin lanserata eilen oman kryptovaluutan S-Trumpin. Sen arvo nousi nopeasti useisiin miljardeihin dollareihin. Ostiko Seppo? Kyseessä on siis meemikolikko, joka hyödyntää internetin ja ihmisten ympärillä syntyä innostusta. Trump-coinin arvo nousi nopeasti julkaisu ja saavutti yli 6 miljardin markkina-arvon. Kolikin liikelaskusta vastaa Chic Digital, joka on aikaisemmin myynyt esimerkiksi Trump-kenkiä ja tuoksuja. Voi vitsi. No arvostelija tietysti riittää kaikkeen. Mä en tiedä, miten tuo kaupankäynti tuolla sitten tapahtuu.
Se sivusto, mikä sitä on ylläpitänyt, on kaatunut moneen kertaan, eli suosio on niin kovaa. Ai Naura naapurille sanoi, että en tiedä sitäkään, että Purran tarvitsee sen kauemmin sopia muista kuin maahanmuutosta. Molemmat oikeistopuolueita nykyään kuitenkin. Niin, se on totta, joo. Se on muuten totta. Että omalla tavalla toi perussuomalaisten nousuhan perustui siihen, että huono-osaisia ihmisiä ja työttömiä saatiin äänestää ja kuitenkin se on selkeä oikeistopuolue. Joo, se on muuten totta. Ei tule sillä tavalla ajateltua, kun omalla tavalla tuo perussuomalaiset on SMP-jatkoa omalla tavalla, Veikko Vennamon jatkoa, vaikka nyt suora jatkoa, mutta kuitenkin samalla ajatuksella. Eli se on vaan Suomessa nämä puolueet on kyllä muuttunut, että nyt ei tapahdu sitä, että Purra kannetaan oikein, tai siis eduskunnasta ulos, kuten tapahtui Vennamolle, että siellä nätisti niijataan Seppo. Niin Mutta onhan se miettii, niin meillä oli ennen muistaa aikoinaan kommunistinen puolue, voisi vieläkin olla, mutta ei sitä enää missään mainita oikeastaan, mutta toi vasemmistoliitto, niin sehän rupeaa olemaan kans niin vihreä kuin olla voi, että sillä ei ole mitään enää tekemistä niiden alkuperäisten aatteiden kanssa. Ja toi perussuomalaisten oikeistopolitiikka, niin. No joo, se kantaa hedelmää. Eihän ne silloin väärin tee, jos se hedelmää kantaa. Turhaan tässä on mitään siihen sanoa sen kummemmin. Tyydytään tilanteeseen. Niin, ja tämä on nätisti niin kuin Purrakin tekee, Seppo. Muistapa Seppo, kun tulee tämän vilkkumaan tämä Ingalsin Laura, mikä sen kappaleen nimi sitten on. Niin ne ei tahdo mua, ne tahtoo Ingalsin Lauran nätisti tottelemaan. Niin tämä on se Purralle käynyt tällä tavalla. Mä oon sitä mieltä kyllä. Eli kyllä se on niin omalla tavalla monelle persun äänestäjälle kääntänyt selkeästi. Se on kumma juttu, kun miettii näitä hallituksia ja päättäjiä, niin aina kun ne tulee valtaan, niin on kauhean vimma muuttaa vähän kaikkea. Ja joskus toimivia asioita ei pitäisi muuttaa. Eli vaikka on mikä iso vallanhimo ja muu tahtotila, niin toimivia asioita ei pitäisi lähteä muokkaamaan. Mutta kuten tästä näette tästäkin hallituksessa, monia asioita, jotka toimii, lähdetään muokkaamaan. Niin se on kyllä omituinen juttu. Vallanhimo. Sitten seuraava hallitus taas muuttaa toiseen suuntaan. Seppo, mikä tässä maassa on talouden suhteen toiminut? Niin, kokonaisuushan on omalla tavallaan semmoinen, että kuten mä kerroin tuossa alussa, että pitäisi enemmän panostaa suomalaiseen työhön ja tämmöiseen, mutta sitähän ei nykypäivänä tehdä oikeastaan. Kun ei Suomessa ole niitä yrityksiä, ne on kaikki ajettu niin ahtaalle. 90-luvun lamahan oli hyvin tuhoisaa Suomelle monellakin tavalla. Eikä toi ainakaan Seppo paranna taloutta, että nostetaan toi alvi 25,5. Se on aikamoinen yrittäjälle iso ponnistus se taas. Ja paljon muita tämmöisiä heikennyksiä on. Mun mielestä oli yksi semmoinen alamäen juttu oli Suomessa se, kun pankeissa siirryttiin pois asiakaspalvelusta. Eli kun pankit rupesi menemään nettiin ja konttoreet suljettiin, että sinne piti erikseen varaa aika, niin se oli yksi iso alamäen syy Suomessa kyllä. Pankit on voinut kuitenkin niin hyviä, että hyvin ne olisi voinut pitää niitä työntekijöitä siellä. Seppo sanoi, että kuluttaja sen marginaalisen loppu, ei yrittäjä.
No totta helvetis yrittäjä joutuu siitä maksaa. Siinä mielessä, että yrittäjä joutuu nostaa hintoja, mikä vaikeuttaa kaupankäyntiä ja ostoja. Eli Seppo, nyt valot päälle aamusta. Eli sillä on merkitystä kyllä monellakin alalla. Eli niin kuntosali hintakin nousi 1 ja sillä voi Seppo olla vaikutusta sillä 1 eurollakin. Eli vaikea sanoa, mutta kuntosali on ehkä vähän huono esimerkki, mutta on paljon semmoisia aloja, missä tehdään jotain työtä, missä joutuu markkinoimaan itsensä ja se on vaikeampaa, kun hintaa joutuu nostamaan, niin aina se vaikeuttaa. Se on selkeä juttu. Se lisää taas sitä halpatyövoiman tuontia Suomeen ja niin edespäin. Eli tämä omalla tavallaan on semmoinen kierre, mikä pitäisi katkaista. Eli suomalaisen työn arvostaminen, Seppo. Sä tiedät, Seppo, että joku ulkomaalainen teki sunkin työn paljon paremmin. Eli se Seppo pihalle ja ulkomaalta joku tekemään se homma paremmin ja halvemmalla. Siinä on niin paljon tässä Suomessa on mennyt kyllä perseelleen monissa asioissa. Seppo sanoi, että sopii yrittäjän. Älä Seppo ole liian itsevarma. Mutta mietipä Seppo asiaa siltä kannalta, että runnarin tupettaminenkin olisi aika helppo ulkomaalaisen tehdä, kun oppisi vain Suomeen jonkun verran. Eihän mäkään nyt kovin kummoisesti osaa. Niin saman verran kun sönköttää kuin minä, niin tämä olisi helppo ulkoistaa tämä runnarin aamulähetykset. Ulkomaalaiset tekisivät paljon paremmin tämän ja niin edespäin. Mutta joo. Mä tapasin tuossa yksi päivä yhden ulkomaalaisen tyypin, joka on asunut Suomessa vuosia. Ja hän oli hyvin, niin sanot, voisiko sanoa isänmaallinen suomalainen kuitenkin. Mielenkiintoista oli tämäkin. Hänellä oli hyvin osasi arvostaa tätä Suomea monella tavalla ja tykkäsi jopa käydä saunassa. Eli sehän on yksi sellainen suomalaisen perusjuttu, että tykkää käydä saunassa. Mutta aika mielenkiintoista sen, että jotkut ulkomaat muuttaneet arvostavat tätä Suomea. Että kyllähän Suomi on omalla tavallaan aika hyvä maa. Vaikka me päättäjät aina vaan valitaan pöllömpiä päättäjiä, niin kyllä jossain vaiheessa se ei ole enää hyvä maa sitten. Että näin se vaan menee. Oi. Joo, tiistai-päivä ja moneskos päivä se muuten on? 21.1. Mutta joo. Kyllähän Suomessa niin voi sanoa, että tämmöinen niin teidän kunnossapitokin on mennyt ihan perseelle. Talvikunnossa, no Seppo asuu Helsingissä ja kulkee varmaan sporalla töihin tai sähköautolla, niin sillä se ei silleen tunnu, mutta sanotaanko muualla Suomessa, niin kyllä tämä teidän hoito on mennyt helvetin huonoon suuntaan. Mä en tiedä, kun yhteen aikaan vouhotettiin siitä, että suolaa ei saa laittaa tielle. No se on omalla tavalla loogista. Sittenkin joku kemiallisen yhdisteen, mikä on jo sama, niin sitä ei käytetty, se oli kallis. Ja nyt mä oon huomannut sen, että teidän hiekotusta on vähennetty pikkuteillä ihan älyttömästi. Sitä ei oikeastaan ole monilla teillä. Eli täysin semmoista luistinrataa on pikkutiet. Niin en oikein tiedä sitten. Onko se tämä niin kuin autoilun alasajaminen tällä tavalla, että tehdään se niin hankalaksi se autolla ajaminen. Pyörätiet näkyy monessa paikkaa olevan kyllä hyvin hiekotettu, mutta autotiet ei. Eli aika ihme juttu. Toki ne ajattelee, että ihmiset ajaa nelivetosilla sähköautoilla, niin ei tarvitse niin hiekkaa laittaa, mutta kaikkihan ei ajele kuitenkaan. Mä en ole muuten katsonut tuota kuntosalihintaa, paljon se on noussut, että onko tullut euro. Ei sankaan vielä on noussut, mutta täytyy katsoa. Tuleeko yli euro?
Mutta mä en tiedä paljon Seppo maksaa kuntosalimaksua. Jos se euron on noussut, niin miten hän nyt äkkiä laskisi? 25,5% euron korotus, niin. Eli jos on joku 25 € kuntosalimaksu, niin olisiko siinä sitten se euro lähellä? Ei se sitä voi olla. Ei kun hetkinen, sehän nousi 1,5%, joo. No 50 prosentti on 50 senttiä prosenttia ja siihen päälle, no joo. Sulla on se aika kallis toi kuntosalikortin hinta. Jos 50 lisätään mulla ei kyllä laskinta tässä, mutta 50 lisätään 1,5%, niin paljon se nyt tekee? 50-70 senttiä. Mä luulen, että sulla on kallis toi kuntosali. Tai sitten on nostettu Seppo enemmän, mitä alvi nousi. Mun pitää tuosta laskea. Katsotaan Seppo, jos niin sulla on kuntosalikortin hinta 50. Eikä kukaan nyt enempää maksa kuntosalikortista. 50 plus 1,5% on 57,5. Eli sulta, hei hetkinen muuten niin. Näin mä ajattelisin, että jos sulla on 50 kortti, niin senhän olisi pitänyt nousta vain 75 senttiä. Jos nousi euron Seppo, niin sullahan nousi enemmän. Mutta katsotaan, jos sulla olisi 70 se kuukausikortin hinta. 70 plus 25,5%. Ai perkele. Ei, nyt mä laskin väärin 25,5. 70 plus 1,5% on. No joo, siinä se olisi. Sun on siis melkein 70 toi kuntosalikortti tämän mukaan. Siinä se on euron korotus suurin piirtein 70. Maksatko Seppo tosiaan 70 kuukaudessa kuntosali? Kyllä sillä täytyy sitten lihastakin tulla sille rahalla, tai mitä nyt haetkin sieltä. Emerson Seppo, vanha voimamies. No onhan se, jos se maksaa 70 kuussa kuntosalimaksua. Euron korotus olisi aika lähelle sitä. Tai siis 1,5% jutun. Seppo sanoi, että 62,90 maksan ja nousi näköjään 2 €. Niin Seppo. Ja sehän on sitten enemmän, mitä oli tämä alvin korotus, että siinä on vähän otettu sitten ekstraa. Eli siinä on otettu enemmän, mitä tämä korotus ollut näköjään. Siellä on saattanut Seppo olla korotuspaineita sitten, vai miten ne selittää sen? Joo. Eli enemmän nostavat, mitä se prosentti on. Mä epäilen vähän samaa, että sitellä käy myöskin. Eli nyt se on 21,90, niin saattaa olla, että se nousee kyllä enemmän kuin 1,5%. Epäilen vahvasti. Mutta sen sitten näkee. Mutta onhan tuo kauhea hinta kuntosali. Ajattele Emeli, kun sä maksasit noin paljon, niin mitä se tuntuisi Emeli? Emilille meni absinttipullon hinta joka kuukausi tuonne kuntosaliharjoitteluun. Kyllä siellä täytyy sitten käydäkin. Mä joskus olen sanonutkin, kun mä käyn kuntosalilla, joku kysyy, että missä sä kävit, niin sanoin, että kävin 70 sentillä hakemassa kuntoa ja lihaksia kuntosalilla, eli lasken sen kertakäynnin hinnan suurin piirtein. Mutta Sepolla se on jo aika paljon isompi toi 62,90. Katsotaanpas tuosta vielä. Jos Seppo käy 4 kertaa viikossa salilla, niin pyöreästi laskettanut 12 kertaa kuukaudessa. Niin katsotaan Sepon kuntosalikäynnin hinta. 62
0,9 jaettuna 12 on 5,24 € sillä käyntimäärällä per kerta. Eli periaatteessa jossain salallahan kertamaksu maksaa 5, mutta mä en tiedä onko Helsingissä enää. Kisahallis varmaan ei ole kuitenkaan niin paljon. Joko on kisahallis mennyt 2 € kerta. Munuaiskivi sanoi, että Suomen talous on pahassa tilanteessa, kun vienti ei vedä ja kotimaiset kuluttajat varpailla inflaation, korkojen, työttömyyden vuoksi. Kaikki koittaa säästää vaan. Joo, ja talvi painaa päälle ja lunta tulee. Mutta olisiko se sitten taas vappuna ilo korkeimmillaan? Joo, ei tämä hallitus mun mielestä kyllä ole vienyt taloutta kovin hyvään suuntaan. Että siellä on tehty vain päätöksiä, että on tehty päätöksiä ja miettimättä sitten kuinka se vaikuttaa, kun jotenkin musta tuntuu, että tämä nykyinen hallitus tietää, ettei tämä toiminta ole pitkäikäistä, niin yrittää väkisin tehdä nyt päätöksiä, joita joutuu seuraavat hallitukset korjaamaan ja sitten oppositiossa huudellaan ja rääkutaan siitä. Eli mun mielestä oli hauskaa, hyvä esimerkki myös tämä Bideni, ennen kuin hänet syrjäytettiin, voisi näin sanoa, niin Bideni antoi vapauttavia päätöksiä eri toimijoille, eli hän armahti etukäteen henkilöitä, niin tämä oli kyllä mun mielestä aika törkeästi tehty. Eli presidentti etukäteen armahti päättäviä henkilöitä, ne on aika mielenkiintoista. Mutta nythän Trumpi lupasi vapauttaa mitkä nämä oli valtaajat ja niin edespäin. Saa nähdä. On tämä melkoista touhua kyllä. Mulla olisi kyllä 50 000 uutta työtöntä tullut tämän hallituksen aikana. Joo. Ja sitten jos miettii, että tämän hallituksen ansiosta esimerkiksi työttömien ja huono-osaisten asumistukia leikataan, niin kyllä kansa menee huonoon jamaan. Sieltä on vaikea nousta sitten, kun leikataan kaikki. Ja kaljan hinta periaatteessa edullisemmaksi tuli, niin on outo politiikka. Eemeli sanoo, totta, uskotaan, että suunta muuttuu, mutta Eemeli ei se muutu ilman tekoja. Usko ei auta tässä asiassa. Eli uskohan on semmoinen voimavara, mitä käytetään silloin, kun peli on menetetty. Ja joskus se saattaa usko toimia, mutta useimmiten ei. Eli ei uskon varassa voi päättäjät mennä. Kyllä se täytyisi jotain semmoisia selkeitä toimia. Mä en nyt äkkipöytä osaa tähän sanoa, mikä olisi ne oikeat toimet tässä, koska eihän mulla ole poliittisia avustajia, kun en ole politiikasta mitään ymmärräkään, mutta sanotaanko näin, että se vaatisi kyllä toimenpiteitä. Se, että ajetaan kaikki alas, niin se ei kyllä paranna tässä maassa yhtään mitään. Tietysti näille päättäjille nämä enemmän nostaa sitten kokousrahoja ja muita. Se on näin. Mun mielestä nyt, Eemeli, koskee sinuakin vähän, koska asut siellä, tai olet asunut sieltä lähiseudulla, niin mun mielestä Anneli Auerin tapaus, kun hän koko ajan joutuu uudestaan samoja asioita käsittelemään. Mun mielestä tämä syyttäjä pitäisi panna vastuuseen näistä jutuista, että hänen palkkapussistaan otettaisiin, siis syyttäjällähän ei ole mitään vastuuta. Hän voi lähteä tuosta vaan ajamaan syytteitä ja hänelle palkka juoksee. Mä oon sitä mieltä, jos syyttäjä ajaa tuommoisia asioita, jotka ei johda mihinkään, niin hän olisi korvausvelvollinen tästä valtiolle. Miltä tämä, Seppo, kuulostaa? Eli syyttäjällä olisi korvausvelvollisuus, jos jonkun asteinen, jos ei hänen ajamansa jutut etene. Emeli, joku kysyi paidassa, että sääkö Emeli se Auerin murros. No ei Aueri ole murhattu, Emeli. Nyt ei Emeli kyllä kysyjä oikein tiennyt, ketä siellä on murhattu, mutta ei ole ihme kyllä, kun katsoo näitä tiedotusvälineitä, niin se me hämärtyy.
Mutta on sekin semmoinen farssi toi oikeudenkäynti, että jos se syyttäjä joutuisi oikeasti vastuuseen noista jutusta, niin voisi olla, että vähän ei näin aktiivisesti tämmöisiä juttuja. Se on pirun kallista ollut kyllä yhteiskunnalle. Siellä pitäisi olla joku, joka puhaltaisi sen pelin poikki, että se on käsitelty oikeudessa ja syyttömäksi aina todetaan ja uudestaan, vaan on se kyllä naurettavaa touhu. Ei ainakaan suomalaisen oikeustaju parane tuossa. Tai toisaalta voihan se suomalaisten oikeustaju toki paranee, mutta se, että kun ei löydetä syyllistä, niin jostain pitää väkisin se tehdä. Mulla on semmoinen kuva oli alusta alkaen, mutta voi toki olla siinä väärässä. Että ehkä hän on sitten vaan niin taitava tämä Aueri, en tiedä. En mä voi tietää. Eihän me tiedetä kaikki yksityiskohtia tietenkään, eikä meidän pidä tietääkään. Mutta ihmettelen kyllä syvästi, että tätä vaan jauhetaan ja jauhetaan ja jauhetaan. Ja Eemelikin sanoi Auerin murha. Joo. Mutta nauratti tuossa uutisissakin tuli siitä, että Auerin tapaus, tai syyttäjät lähtevät Auerin tapausta uudestaan ajamaan. No sehän ei ollut Auerin tapaus, vaan se oli Jukka S. Lahden murhahan se oli, mitä ne uudestaan tutkii. Emeli sanoi, että Seppoa tarvittaisiin taas. No Seppo on siellä kuntosalitiskillä kinaamassa, kun niin se on siltä velotettu yli 1,5% nousuun, niin Seppo on lähtenyt siitä nyt hakemaan vastausta. Seppo on siellä kuntosalitiskillä kinaamassa ja nyt se saa porttikielon kuntosalille vielä. No kisahalliin Seppo, siellä on edullista käydä. Kyllä sielläkin nyt saa sen tehtyä, mitä tarvitsee tehdä. Seppo sanoi, että ei ole. Seppoa ei voisi vähempää kiinnostaa pari penniä. Kyllä sua Seppo kiinnostaa, älä nyt viitti. Se on euroja, se on eri asia kuin pennejä tai senttejä, se on euroista kiinni. Mä en muuten tiedä, onko Helsingissä enää ilmaisia salipaikkoja. Joskus aikoina oli, Myyrmäessä oli ilmainen sali ja Pirkkolan salikin oli jossain vaiheessa, ettei siellä pyydetty maksua, mutta en tiedä nykypäivänä, ei varmaan enää löydy kyllä ilmaisia. No toki ulkokuntosalejahan on pitkin maailmaa, mutta näitä salisaleja niin ilmaisia niin ei varmaan enää ole. Itse kun mä en äkkipäätä nyt muista. No Myyrmäen kuntosali oli ilmainen ja sitten Pirkkolaan pääsi ilmaiseksi. Mutta mitään muita. Varmaan niitä on muitakin ollut. Eemelin mielestä Jukka Teräskäys stadissa olisi tietäisi varmaan. Niin tietäisi mitä? Ai noit ilmaissaleja. Eihän se tarkoita, Seppokin käy stadissalissa, eihän se tarkoita, että hän ilmaissalit tietää. Että se täytyy olla semmoinen henkilö, mikä hakee varta vasten niitä ilmaissaleja. Kyllä se Eemeli voi sanoa, että tuossa salillakin jos käy, niin jos niitä kysytään, että kun siellä käy vaikka 1000 henkeä, niin että kysytään, että tiedättekö ilmaissaliin, niin kyllä mä epäilen, että aika harva sanoo, että en tiedä. Eihän ihminen mene salille yleensä sen takia, että se kiertää kaikki muut paikat. Yleensä salille mennään, mikä on käytännöllisin, helpoin, monipuolisin ja hintakin, laatusuhde on kohdallaan. Sehän on se suurin syy. Ihminen on aika laiska kuitenkin, eli lähisali on yleensä se valinta. Joskus vähän kauemmaksi jostain syystä, mutta kuitenkin lähisalihan se on valinta. Mua on ehkä siitä poikkeava, että mä käyn aika paljon eri saleilla, että mä tykkään käydä. Sen huomaa, niin kuin meikäläisen on sellainen ajatusmaailma, ja Seppo voi heti siellä liputtaa, että paskaa puhetta, mutta mulla on sellainen ajatusmaailma, että kun mä menen eri salille, niin omalla tavallaan, vaikka mä teen siellä samat liikkeet, kun laitteet on hieman erilaiset, ne ottaa pikkasen eri tavalla. Eli se on mun ajatus ollut, ja kyllä mä oon siitä pidä edelleen kiinni. Eli samat liikkeet tekee eri salilla, niin se on pikkasen eri tavalla ottaa niin kuin kroppaan.
Mulla olisi kyllä sali pitää lähellä, että tulee käyttöä itsellä ainakin näin matalan kynnyksen tekemistä. Joo, se näin se on, että matalan kynnyksen tekemistä. Seppo sanoi, että kyllä ne ottaa eri tavalla. Niin, se on selkeä juttu toi, että ottaa. Ja siinä mulla on ehkä se just, että mä sen takia tykkään käydä eri saleilla. Mutta useimmat ihmiset ei siitä perusta. Se on se helppous on kai siinä. Missä on Eemeli matalin se kuntosalikynnys, niin se on ehkä se ihmisillä se, että lähellä ja monipuolisuus, se on se ehkä. Jotkut arvostaa sillä tavalla paljon näitä ryhmäliikuntoja myöskin, ja heille se kunniaksi, jotka tykkää niistä, mutta itse en kyllä, en kyllä ikinä voisi itse nähdä missään ryhmäliikuntajutussa. Valitettavasti näin. Voisi olla ihan kiva, mutta se vaan ei ole mun juttu millään tavalla. Ja Seppo sanoi kohta, että kannattaa kokeilla, mutta ei kannata. Se ei ole mun juttu. Mä tiedän. Jotkut asiat mä tiedän, Seppo, että jos mä teen jonkun asian, mä etukäteen tiedän, että se ei ole mun juttu, niin sitä ei kannata sinun tehdä. Kyllä tässä elämässä jotain on oppinut. Ei paljon, mutta jotain kuitenkin. Nuorempahan sitä etsii kaiken näköistä ja miettii niin, mutta vanhemmit jo tietää, mitkä asiat ei toimi, eikä kiinnosta. Joo. Kyllä se niin kuntosali kaiken kaikkiaan muuttunut siitä, kun mä aikoina aloitin käymään niin säännöllisesti. Toki mä oon käynyt joskus kuntosalilla epäsäännöllisestikin, mutta sitten kun mä aloitin säännöllisesti käymään joskus, niin kuntosalithan oli aika monet oli ilmaisia. Se oli se juttu oli silloin. Ei ollut vielä, toi tuli ehkä joskus 90-luvulla enemmän tämä kaupalliset salit. Sitä ennen ne oli yleensä kunnan ylläpitämiä tai jonkun seuran. No joo, kunnan ylläpitäminen seurojen tilatkin oli, niin monet paikat oli täysin ilmaisia. Ja vaatimaton oli se taso niissä. Niin, silloin oli semmoinen huomio, kun siihen aikaan kävi, niin naisia ei kyllä salilla kovin paljon näkynyt, että niitä ei oikeastaan monilla tämmöisissä paikoissa. Kyllä tietysti oli niin kuin semmoisia, niin kuin esimerkiksi kisahallissahan kävi nämä yleisurheilijat ja niin edespäin, että kyllähän siellä ne reenaili, mutta siis tätä punttipuolella naisia oli todella vähän siihen aikaan. En montaa muista kyllä siihen aikaan. Myyrmäistä tuskin kävi kukaan, ainakaan samaan aikaan osunut ikinä, mutta varmaan on sielläkin joku käynyt naispuolinen. Niin nykypäivänä tämä kuntosalit on rakennettu monet ihan naisille. Värikkäät laitteet ja ryhmäliikunnat ja muut. Että ihan hyvä niin kyllä, ei siinä mitään. Kyllä se on parantanut, naiset on parantaneet Seppo kuntosalien laitteita ja kuntosalien muutenkin semmoista ympäristöä, koska naiset kun halutaan sinne, niin ne on miellyttävämpiä ne kuntosalit, kun nämä niin sanotut romusalit. Kyllähän niissäkin pystyy treenaamaan, mutta olihan se aika sottaisia paikkoja. Magnesiumi oli joka paikassa, kun siihen kävi treenaamaan. Toi on huono puoli vaan kun solariumit on lähtenyt kuntosalilta, että jossain paikoissa on, mutta niitä ei oikein kukaan huolakaan. Ja se on huono puoli. Mä itse tykkäsin kyllä käydä solariumissa reenin ohessa. Jopa Järvenpään uimahallissa oli 2 solariumia. Se oli kyllä, nykypäivänä ei varmaan kyllä ole. Ne oli siellä ylhäällä, niin siellä oli pari solariumia. Siellä tuli aika useasti käytyä. Järvenpään uimahalli oli aika hyvä aikoinaan. En tiedä nykypäivänä. Siellähän taitaa nykyisin olla jopa 2 salia, mutta aikoinaan siis se oli sellainen, että sinne kun meni reenaan, niin siinä oli reeni, sitten pääsi solariumiin ja sen jälkeen vielä uimaan, niin se oli aika hyvä siis yhtälö kyllä. Ja varmaan semmoisia löytyy vieläkin jostain, mutta aika huonosti kyllä näitä solariumia on kuntosali, koska nämähän on paljon mennyt siihen, että kortilla mennään sisään, ei ole vakituista päivystystä. Ja nämä solariumit vaatii EU-lainsäädännön mukaan, että täytyy olla joku paikas valvomassa, jos on solariumit. Aika mielenkiintoista.
Joo. Eli silloin kun mä kävin tuon Bremenissä Saksassa ja ajattelin siinä, että käympä ohimenen kivasti tuossa solariumissa, niin menin kysyä, että pääseekö solariumiin, niin se nainen toi mulle kaksi arkkia paperia, saksankielinen teksti, mitkä mun olisi pitänyt allekirjoittaa ennen kuin mä pääsen solariumiin. Mä sanoin sitten, että antaa olla vaan, ehkä ei sitten. Eli se olisi ollut liian työläs projekti. Eli siinä oli jotain tämmöisiä EU, että annetaan vastuuvapautus ja ties mitä. Mutta aika mielenkiintoista kyllä. Että Saksaa, jos miettii, että se on jollain tavalla semmoinen edistyksellinen maa. Mä en tiedä, voiko niin edes ajatellakaan, vai onko se vanhoillinen maa, en tiedä, mutta hyvin vahvasti Saksa on kyllä EU-myönteinen. Ja kyllä se tuntui hullulta, että pikaseen ajattelet, että käyt solariumissa, niin 2 arkkia paperia olisi pitänyt lukea ja allekirjoittaa. Mia, sä oot löytäispä itsekin jonkun harrastuksen, kun sulla tuo runnoja salilla käyntiin. Niin, sehän se Mia on, että sullakin viikonloppu alkaa, niin sä helposti otat kaljaa ja sitten se lähtee lapasesta, kun jos sulla olisi joku harrastus, niin sä et ottaisi sitä kaljaa, kun sä tiedät, että huomenna täytyy lähteä tekemään ja tänään tehdä tätä, niin. Kyllähän noita harrastuksia on. Ja siitä harrastuksesta tulee äkkiä sitten tapa, kun sitä rupeaa tekemään. Mutta vaikea on kyllä sanoa, mikä se nyt olisi sitten. No itsehän mä olen tietysti maalaillut ja niin edespäin, tehnyt kaiken näköistä ja harrastuksen. Ajattelepa Mia, jos sä rupeisit kutomaan vaikka sukkia ja sitten jossain noissa joulumarkkinoilla kasasukkia kauppaisit niitä, sekin on aika hyvä harrastus. Mun mielestä mä arvostan kyllä semmoisia ihmisiä, jotka pystyy näitä villasukkia tekemään. Eli välillä on semmoiset vanhat villasukan tekijät, ne katsoo telkkaria ja samalla tekee sukan. Se on Seppo käsittämätöntä. Eli se rutiini tulee, että kudotaan tässä sukkaa ja sama katsotaan televisiota. Ja sukasta tulee kelpoinen. Mia saa sekin olisi yksi. Niin. Ja eikä se ole mikään mummoharrastus. Mä oon netissä katsonut sen verran, että nuoret jätkätkin kutoo sukkia ja pipoja ja ties mitä ja tekee sillä bisnestä jopa. Eli ei se huono ole kyllä. Eemeli sanoi, että kyllä sä vielä löydät. Miten se Eemelin harrastukset on? Rappioliven katsominen. Onko se Eemeli ainut harrastus? Rappioliven katsominen vai onko sulla joku muu harrastus? Miten me saataisiin Eemelille joku harrastus, että pääsisi eroon tuosta Rappio-tupen katsomisesta? Harrastuskin on vähän semmoinen juttu, että se tulee niin kuin itsestään. Eli jos miettii, niin kuin Miallekin on hankala se miettii, mitä alkaisi harrastaa, niin se on vaikeaa. Eli kun mulla itse tullut harrastukset, että ne on alkanut siinä jonkun muun ohessa niin kuin pikkuhiljaa. Eli en ole varsinaisesti ajatellut, että nytpä lähden harrastamaan. Että se on ehkä Mialla se vaikeus. Eli jos hän ajattelee, että nyt mä lähden harrastamaan, niin se ei välttämättä kanna sitten. Että se pitäisi tulla luontaisesti se harrastus. Mia haluaisi alkoholijuomisen poikki ja muuta tilalle. Niin. No se voisi olla yksi syy, mutta harrastuksen löytäminen on vaikeaa, kun monesti se tulee luontaisesti se harrastus. Sitten jos joutuu oikein miettimään, että mitä alan harrastaa, niin se on vaikeaa. Se on pirun vaikeaa, myönnän sen. Vai mitä Ari Korva sanoi, että kyllä harrastus periaatteessa tulee niin kuin luontaisesti, että jos ajatus sen, että nyt täytyy alkaa jotain harrastaa, niin se ei ole välttämättä kyllä toimi. Voi se jossain tilanteessa toimia, mutta ei ehkä se ole paras ajatus kuitenkaan. Katos, Arikorvan jäsenyys on lähtenyt pois. Arikorva on lopettanut, kun ei ole tullut Rappiotupea tällä kanavalla, mutta se on ihan hyvä päätös kyllä Arikorva, minä sitä sanon.
Ihmiset runari mulle ja Miellä sama. Meillä on ihmispeloksi mennyt, täytyisi vaan aloittaa, mutta aloittamisen vaikeus. Niin. Mies on vaikea löytää se oma juttu. Joo, se on totta. Kyllä tuo harrastus monesti tulee luontaisesti. Eli sen etsiminen on vaikeaa. Jari Korvala korttimuutos. Onko sulla tullut bisneskortti, kun sä olet päässyt työelämään? Bisneskortilla paukuttaa menemään. Kai mikä huomenta ajattelin vain maata koko päivän, kun niin kauhean liukasta ulkona. On kyllä joo, se on kyllä totta. Mä just sanoinkin tuossa, että noin pikkuteiden hiekottaminen on jäänyt kyllä täysin tänä talvella tekemättä. En muista kyllä, miten viime talven oli, mutta jopa autolla ajaminen on hankalaa, kun nuo tiet kun on satanut lunta ja huonosti on vedetty, ne on semmoista muhkuraa ja sitten kun ei niitä hiekoteta, niin kyllä on mennyt surkeasti tämä tiehoito. Mä oon sitä mieltä, Seppo saa olla mitä mieltä haluaa, mutta mä oon sitä mieltä, että Suomessa kerättävä autovero pitäisi käyttää nimenomaan teiden kunnossapitoon, eikä minnekään muualle. Eli se pitäisi käyttää siihen itse asiaan, tämä autovero, eli teiden kunnossapitoon. Eli siihen panostettaisiin. Mutta ei sitä tapahdu. Mä en tiedä, kuinka monta autoa pitää ajaa ojaan, että ne rupeaa hiekottaa teitä. Joskus aikoina oli se suolaus, oli ennaltaehkäisevä ja se toimi, mutta sitten tämä ympäristöjuttu meni siihen, että... Ja nytkin on sellaisia tieosuksia, missä ei suolaa laiteta lainkaan, eikä hiekkaakaan, niin ne on kyllä aika hurjia sitten. Mia kävi kävellä, oli kiva liukastella tuo pimeässä. Niin. Sun täytyy Temusta tilaa lamppuja, millä näkee pimeässä mennä. Aurinko lataa ja sitten illalla pystyt käyttämään, niin ei tarvitse töpseliin laittaa. Kyllä noit Temun tuommoiset lamput on ollut kyllä aika hyviä, että on kyllä hyvin pitänyt virtaa ja kirkkaat valot, että ei pysty Suomikaupat kilpailemaan näiden kanssa. Esimerkiksi monet lamput, mitkä aurinkokennot toimii auringon voimalla, niin Suomessa vaikka on näin pimeitä ja muuta, niin hyvin ne kerää sitä virtaa ja valo palaa ihan kivasti, että kyllä ne on ihan... No kyllä jossain Suomikaupassakin on niitä ollut, samaa Kiinatavaraahan se on toki, mutta en tiedä sitten miten ne käytännössä toimii. Katsotaan vähän Iltalehden. Trumpin hallinto haastettiin oikeuteen. No ei tämmöistä tänne. Ai -15, Ari Korva kellottanut siellä. Hän hyökkäsi edeltäjäsi Joe Biden ja etenkin tämän maahanmuuttopolitiikkaa vastaan. Eihän se mitenkään hyökkäänyt, otti kantaa vaan. Hyökkäsi. Trumpi hyökkää aina, kova hyökkää. Hänen mukaansa Bidenin hallinto tarjosi turvapaikan suojelun vaarallisen rikollisen, jotka ovat Yhdysvallan laittomasti. Näin kyllä on tapahtunut kyllä. Joo, täällä on oikeuteen haastaminen jo menossa, että hienosti menee. Nyt puhuu Melania Trumpin kohuhatun suunnittelija.
No joo, hän on saanut huomiota hatullaan, kuten itsekin katsoin, että onpa komia hattu muijalla, niin sillä on haettu. Ihmiset, Mia, meillä joku yhteinen harrastus, juoksu tai joku vastaava. Mia sanoo, että Emeli, jos mennään juoksuun noin Pispalan portaat. No selviikö kumpikaan yhdellä juoksulla ylös asti? Ne on aika ranka kyllä. Älä mua sekoita, Emeli, noihin höpötyksiin. Että Seppo hovimestarin voit sekoittaa, mutta älä mua sekoita. Runnari ei tee mitään, runnari vaan olla möllöttelee. Täällä on muuten tämmöinen Elisa hoksasi ennen muita Suomessa, loi 1 miljoona bisneksen vain 5 vuodessa. Niin. Tampere aloittaa muutosneuvottelut. Okei. Kohdistuvat työllisyys- ja kasvupalveluihin. No niin, tässä saadaan taas yksi hallituksen toimet tai kaupungin toimet. Niin. Tampereen kaupunki aloittaa muutos työllisyys- ja kasvupalvelussa. Kaupunki kertoo, ettei neuvottelujen tavoitteena ole vakituisen henkilöstön vähentäminen, vaan arvioida uudelleen tekemisen tapoja ja tehtävä kokonaaksi. Vitsi mitä soopaa. Selkeä juttu, että yritetään vähentää porukkaa. Joo. Se on aina niin kuin puhutaan niin kuin työmaalla ja muualla, ettei tulevat asiat vaikuta paljon mitään, ja kyllä ne vaan sitten vaikuttaa. Ja jos Tampereella haetaan noihin määrättyihin juttuihin jotain muutoksia, niin se tarkoittaa sitä, että osa saa lopputiliä ja joillekin lisääntyy työtehtävät. Näin se vaan menee. Ainoa syyhän noissa on se rahan säästäminen, ei se muusta ole kiinni. Mutta pääasia, Emeli, että rahaa säästetään ja lisää ratikkaa tulee. Ari Koro sanoo, että kyllä taas on sähläysaamu. Niin, siellä on liukasta, Ari Koro. Ihmiset ei paljon ratikoita Porissa näe. No tulee sinne Emeli juna kuitenkin, että tekniikka on lähes sama. Mies saisi jäät lähteä. Älä nyt vielä tammikuun vasta puoliväli, niin eihän se vielä ole sen aika. Eli saadaan vielä yhdet kunnon lumisateet tai parit ja sen jälkeen se kevät sitten alkaa. Emeli, sä lähdetään meidän luistelemaan. Niin, Tesomajärvelle, siinähän tehdään luistelurata. Siinähän menee luistelurata, niin sinne luistelemaan. Kyllä siitä on aikaa, kun on luistimilla oltu, että kyllä siitä on paljon aikaa. Ei ole koskaan oikein mun juttu ollut tuo luisteleminen. Että se nuorempana, kun oli vanhoihin, jonkun toisen väärän kokoisiin vanhoihin monoihin laitettiin sahan terä ja niillä opeteltiin luistelemaan, niin se innostus laantui kyllä aika nopeasti.
Miesat, joo Eemeli, siinä meille uusi harrastus. Kyllä. Kyllä, vielä ehtii pari kuukautta ainakin luistelee Tesomajärveä pitkin. Mä en tiedä, onko siellä Porissa mitään järviä sen kummemmin. Kai siellä nyt jotain on. Onhan Suomessa joka paikassa järvi. Voi vittu, että nämä pyytää koko ajan johonkin lupaa. Arvaa se Eemeli, montako järveä on Porissa? Petri, osat huomata, joko kakkajutut on käsitellyt avaruus, jos ei ole paljon itäsiipeen, jatketaan sitten avaruudesta. Ei ole käsitelty kumpaakaan. Tänään on Trumpia käsitelty. No, kuuluuko rumppi molempiin aihepiireisiin, en osaa sanoa. Niin montas järveä Eemeli Porissa on, sanoppas. Äläkä käy kyttää mistään sitä. Ari Korsot, pullaakin olisi, mutta en raski ostaa kahvia pihettä. Et kato Eemeli mistään Googlesta, kun arvaat. Arvaat Eemeli. Mikä on noin vaikea? Sä olisit tuossa ehtinyt arvaa ja kirjoittaa. Eihän tuossa ole mitään järkeä, jos mä kysyn Eemilille, että monta järveä on Porissa, niin ei se tarkoita, että mä kysyn sitä Googlelta, että monta järveä on Porissa. Se oli Eemeli sinulle se kysytys. No niin. Joo, tuossa puhuttiin jääristä, että Pete on jäärä, niin kyllä tuo Eemelikin on aikamoinen jäärä, että se haluaa aina tehdä vähän eri tavalla. En tiedä kyllä miksi. Nythän tuli joku Suomi-elokuva, oliko se nyt eilen taas tuli, missä oli Eemeli Toivonen pääosissa. Oho, sanoi Eemeli, mutta no mä voin sanoa sen ennen kuin Eemeli nyt sählää siihen enempää, niin 137 järveä on Porissa, mikä määrällisesti tuntuu aika paljon. 137 Eemeli on Porissa järveä. Eli kyllä siellä luistelupaikkoja riittää. Pori loikkaa valikkoon. Miten se noin teki? No, siinä on poita. 137 Ari Korva. Mutta Keravalla ei ole yhtään järveä. Se on Suomen... Oikohan muuten Kauniaisissakaan? Keravalle ei ole järviä.
Onko Kauniaisissa? Kauniaisissa on yksi järvi. Kalträski, 11 hehtaarin. Joo, yksi järvi on Kauniais. Keravalla 0 järveä. Keravan järvikin on tuolla Hyvinkään Mäntsälän rajalla. Arikat, no huhhuh, onko kuivaa maata vain nimeksi? Oulussa tilanne on, Arikorva, vielä pahempi. No ei se paljon pahe. Oulussa on 317 järveä. Kyllä sielläkin saa Arikorva väistellä järviä. 317 järveä. Suurijärvi, Iso Vuotunki, Halajärvi, Pahkakoske, VL, Yläallas on suurimpia. Aikamoinen määrä. Jumalauta. Tampereella on suurin piirtein saman verran kuin Porissa, vaan 147 järveä. Aika vähän on Tampereella. Todella vähän. Mutta Helsingissä nyt ei ole Helsingissäkään ei ole kovin paljon. Helsingissä on vain 11 järveä. Ja niistäkin muutama sijaitsee Santahaminassa, on 2 järveä. Tuntuu kyllä aika oudolta, mutta näin se näyttäisi. Santahaminassa on Likolampi ja Kissalampi. Joo, mäkin olen aikoinaan monta kertaa käynyt Santahaminassa. Jos minulta olisi kysytty, että onko se järvi, niin mä sanoisin, että ei ole. Eli sen verran. Toi ei nyt ole nimekään tuolla. Joo. Esimerkiksi Kerava niin suuri, ettei siellä ole järviä. Mikä logiikka tossa on sitten, en tiedä. Katsotaan Kemin järvitilanne. Kemissä on vain 9 järveä, se on kyllä vähän. Ja sielläkin on suurin on Makeaveden allas, eli se on Tekojärvi. Ja 3 niistäkin sijaitsee saaressa. Et Kemissä voisi olla jo tiukkaa etsiä uimapaikkaa. Toki siellä on meri, mutta kuinka sä oot Inarissa on muutama järvi? Niin taisi olla, että siellä on joku 1000 järveä varmaan. Kysytään Eemeliltä, montako järveä on Inarissa? Eemeli. Nyt, äläkä googleta siellä, se on noloa. Noloa, jos googleta. Eemeli sanoo 60. Mäpä kirjoitan tuohon Eemelisen vastauksen. Eemeli yllättyy, miten iso tämä Suomi on. Että kannattaa Eemeli liikkua vähän laajemmalla sektorilla. Eli 8033 järveä on Inarissa.
Miten tää nyt lähti ihan päin vittuun tää? Rovaniemelläkin oli 1000 järveä. Tämä piti katsoa tuo sodan kyllä, mutta ei nyt antanut sitä. Vaan 476. Entäs toi Savukoski, mikä aika useasti kylmin alue? 157 järveä on saatu Savukoskella. Joo. Mitäs mieltä sä oot, Eemeli, että onko tuolla Timelessilla katiska kaikissa Inarin järvissä? Voihan se olla. Ajattelin, jos sä, Eemeli, lähdet tuonne Mian kanssa tuonne Inariin luistelemaan Inarin kaikki järvet, niin vuodessa te, jos yhden järven päivässä luistelette, niin vuodessa se on 365. 10 vuodessa 3600, niin sanotaanko, että yli 20 vuotta, niin Eemeli, joka päivä Mian kanssa löytyy uusi järvi luisteltavaksi. Ja sitten jos ne loppuu, niin voi siirtyä toiseen kuntaan, mutta 20 vuotta voi sitten joka päivä käydä luistelemassa eri järvellä, pelkästään Inarissa. Yli 20 vuotta. On se paljon. Emerson Times huhtoo kultaa, vanha poliitikko. Kellohan alkaa kohta olemaan 9, eikö tässä ole kohta taas höpötykset höpötelty. Jos tuossa nyt pari minuuttia vielä tässä. Pistäkäähän nyt yläpeukkuja, arvoisat katsojat. Kiitos etukäteen. Mia sanoo, no sinne siis. Joo, 20 vuotta Eemelin kanssa luistelemassa joka päivä, niin on se. Sehän on sitten jo jonkunasteinen tuomio. Onko se niin kuin Alcatrazissa aikoinaan ikuinen tuomio? Mia tulee 57-vuotiaana tänne takaisin sattiin ja porukka kysyy, missä sä oot ollut, niin Eemelin kanssa luistelemassa. Eemeli sanoo, että siinä ei tylsää hetkeä tule. Skepeli sanoo, että kyllä siinä varmasti mieli lepäisi. Joo, joka päivä uusi järvi. Ei tarvitse niin kuin vanhoilla jäillä luistella. Jos meinaat uis kaikissa Suomen järvissä, niin ei siinä kyllä elämä varmaan riitä. On niitä niin paljon. Oliko niitä 100 000 järveä? Mutta ei kai tässä tämän kummempaa. Täytyy lähteä kuuntelemaan, mitä negatiivista Yleisradio
Yleisradio on löytänyt Trumpin valtaan astumisesta. Ja sehän on petevä avaruuteen siirtymistä, kun rupeaa katsomaan Ylen mustaa haukkoa. Mutta kiitos kaikille ja mukavaa tiistain jatkoa.